Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tohtori Bill, tämä, joka on kuuluisa tämmöinen psykologi, joka auttaa ihmisiä. Olette varmaan sitä sarjaa seurannut, tohtori Billin sarjaa. Ja niin hän sitten haastatteli Donald Trumpia, ja tuo haastattelu on kyllä aivan huippuhyvä seurata, koska siinä tulee keskeiset asiat esille. Tämä tohtori Phil on erittäin terävä, tarkka ihminen, ja hän on seurannut näitä asioita. Niin jos te haluatte nähdä haastattelun, jossa siinä ei ole varmaan tekstitystä, koska se on tietysti englanninkielinen, mä en tiedä miten te siihen tekstityksen saatte, mutta ne, jotka nyt englantia osaa, niin se on todella paljastaa kaikki, mistä nyt näissä vaaleissakin on kysymys. Ja mä laitan siitä tohtori Philin ohjelmaan viittauksen sinne kuvauksiin varmaan. Niin te voitte klikata siitä ja katsoa se. Joka tapauksessa se on siellä minun tärkeät videotodisteet, niin kyllä te sen sieltäkin löydätte. Tohtori Phil haastattelee Donald Trumpia. Ja sen jälkeen monet asiat kirkastuu niin teille kuin monelle muullekin. Se olisi semmoinen, että jokainen, joka nyt vähäkään on valveutunut, niin olisi syytä se katsoa. Siinä on ne hyvät argumentit ja selkeät asiat, mistä tässä Yhdysvaltainkin presidentin vaaleissa on kysymys ja mitä siinä oikeasti on nyt sitten pielessä näissä